Siinä on taoimista. Ilmastoon, että lepaa sitten. Siellä on tietokonenäyttö tuolla takana ja peruutuskamera, ja se on kytketty tuonne tietokonenäytölle. Okei. Siellä on GPS, että sinä saa tiedonsiirrot ja kaikki. Niin just. Minkä isossakin koneessa. Limekki, eli tämä on ruotsalainen. Joo. Missä ne? Joo, Ruotsissa. Ihan Ruotsissa tekee, että ei ole ulkostettu mihinkään. Ei, Uumajasta semmoinen tunnin ajomasta. Anna vähän speksejä, vaikka nyt tonniluokka, että paljonko tämmöinen aparaatti painaa? Tässä työkunnossa tasaa 5100 kiloa. Joo. Ei ihan jaksa käspelissä nostaa niin, ympäri. 20 on leveyttä ja olikos tämä malli nyt 6,80, kun tämä on pitkä. Tämä on tällä lyhimmällä rungolla. Joo. Eli tämä on se biokumpi. Joo. Versio, joo. Pelialta löytyy heppoja. 64, kohan niitä on. On pillarin moottori. Ihan hevosia. Mm. Joo. 2,2 litrainen pillari. Joo. Kauanko sulla on ollut tämä? Mitäs tämä nyt on ollut? 1,5 vuotta. Joo. Vai tuleeko se elokuussa 2023? Mitä ei muuta mitään. Onko tulla 2015? Onko tämä vuosimalli? Se on vuosimalli, joo. Sä oot käytettynä ostaa. Joo, tämä on esittelykone. Okei. Okay. Joo. Semmoinen subjektiivinen arvio, miten se on pelannut. Ei mitään muuta, ei mitään ole Ei ole tarvinnut remonttia tehdä. No laturin on vaihtanut, siinä oli Okei, okay. Joo. Siinä oli alkuperässä jotain häikkää. Mitä sinä tiedät tällä? Paitsi että ajat puita, mutta minkälaisia savot on? Nyt tuossa on viimeiset kuuset pystössä on aukkua hakattu käsipelillä. Ihan vanahaan tyyliin. Vanahaan tyyliin. Joo. Tuossa on tuo varmikon kelitiinin kohda tuossa nurkalla, niin se oli koekäytössä. Tämä oikeastaan on vieläkin. Että se oli kyllä, se oli positiivinen yllätys. Se taitaa jäädä taloon. Okei. Okay. Mulla oli tässä hakkuupää AM3. Mä sillä tein vajaa 4000 kiintoa. Niin. Tuosin tarjonnut pikkusen lisää hydrauliikkaa, litroja. Jos saatu syöttönopeutta, se olisi kyllä onnistunut, mutta olisi tullut aika monen askartelu tuonne hytinolle. Ja sitten mä totesin, että enpä rupia siihen ja myy sen pois. Siirryn tälle huskulinjalle sitten. Niin, joo. Se on tarkoitus sitten vielä kokeilla tuo naarma sykeharvesterit. Se on yksi tärkeä juttu, että kun sinne ei mene mitään sähköjohtoja eikä ylimääräisiä letkuja tuonne pomin päähän. Niin. Se on kaikki plussa. Niin kyllä. Sinä harvennuksia kuitenkin enimmäksi. Joo. Joo. Omissa metissä vai vieraalle? Kyllä se tupassa vieraalle nyt on tehty. Joo. Kuinka pitkä on mikä tuossa ulottuvuus tuossa kuormuissa? 5,2. Joo. Mutta se on, kun kone on noin pikkuinen, niin sehän pystyt pujottelemaan melkein missä vaan. Niin, tällähän tehdään sitä. Olen markkinoinut sitä ajourauttoman ensharvennuksen taktiikkaa. Joo, mutta onhan se käytännössä tehtävä jonkunnäköinen ura. Niin, totta kai. mutta sehän ei tarvitse sen 2,5 metriä reikää. Niin. Mutta mä oon tehnyt kahdellakin tyylillä. Mä oon tehnyt 20 metrin välein semmoisen alta 3 metrin uran. Joo. Sitten mä oon niin aamuuraa tehnyt sinne keskelle. Joo. Silloin kun mulla oli se syöttävä pää. Niin just niin. Niin sitä taktiikkaa käytiin silloin. Joo. Se oli hyvä ratkaisu. Ja tuon kiljotinin kanssa, mä nyt tuossa on kuvio tuossa 1 kilometrin päässä, voin käydä katsomassa. Se on tehty niin ajourattomana periaatteella. Ja silloin on ajettu samaa uraa mitä on hakattu. Onko se... Mä menin peruuttamalla ja nipistelin ne kasaan ja otin tyvestä huitupöllit ja latvat kasaan. Ja... Se on karsivilla terillä se? Joo. Joo. Onko sinne syöttörullat vai? Ei, kun pystyn karsinta tuosta viimeistä. Niin. Kyljetty ja siitä poikki. Joo. Latvat alas. Sitten mä tulin takaisin päästä uroon, niin mä keräsin saman tien kuitupöllit kyytille ja sitten päälle latvaa ja tuon tien varten. Joo. Siinä on vinssikin. Joo. Se on hyvä apuväli.
tuli nytkin semmoisia hankalia paikkoja, että piti muutama tukki vetää vinssillä. En vihtinyt pilata taimikkoa, niin sai vinssillä nykäistä ruotona sitä ulos. Aina joku maaston kohta on semmoinen, että niin, ja varsinkin kun taimikon päällä on isoja puita, niin ja tuolla oli se, tuossa on viimeiset koivutukit nyt lähössä tuossa akavuurille, niin jos tulla käyn katsomassa, niin ne oli semmoiset 60-70 senttisiä tyvejä ne koivut. Ja kuusikon päällä, niin siellä oli vinssille käyttö. Joo. Ja kun ne karsi ruojoksi sinne kuusipuskaan ja sitten sen koko rungon veti sieltä vinssillä ulos. Ja säilyi ne kuuset siellä alla ja heidän. Kyllä, kyllä. Maavarraa on joku 0,5 metriä. No joo, on se nyt vähän riittänyt. Minkälainen on tämmöisen maastokelepussuus? Loppuu pää kesken kuskilta. Niin kuin ennen kuin vetokin. Joo, kyllä tällä on, mä oon mennyt semmoisia louhikoita. Mä olin Vaasassa toisessa kesänä tekemässä Vaasan kaupungille semmoista pyöräilyreittiä. Suvilahen ja sitten siellä Patterinniemessä. Niin. Ja siellä on sitä louhikkoa. Hmm. Siellä voi käydä kahtumassa, jos ei usko, että minkälaista paikassa täällä otettiin puut pois. Joo. Siellä jalkamies joutuu menemään niin keppien kanssa. Onko se tuolla pelkästään tuolla Robsonilla tuo veto, että sinne ei tule pyörää niinku ollenkaan? Joo, ei, se on Robson. Joo. Siellä on tuona Spoisterin perää. Kartanin menee. Eikö ole luistettua? No ei, se on vielä luistettu. Joo. Yllättävän hyvin tuli. Niin kuin ennen vanhaa Robsonin sanoi samaa tyyppiä. Joo. Ja paljon sinne tullut kiintoja tässä kuormassa? Kolmos koivua keskimäärin 3,3-3,4. Ja havurankaa nyt on mitannut semmoista 4,6 kiintoa. Joo. Tukkia sitten niin paljon kuin ilkeä laittaa, että kyllä se 6 kiintoa siihen saa menee. Niin, ainakin jos pitkään. Niin. Energiapuuta mä mittasin tuolla omalla kontilla tuolla. Mulla on vaatakosa altasa, niin tuolta kun mä tein sen koeleimikon tuolla varmikolla, niin 2,1 tonnia tuli kuorman keskipuolta, semmoinen 2,5 kiintoa. Joo. Koko puuta. Tätähän jos tekisi leviämät pankat vielä, että levittäisi 20 senttia molemmille puolille, niin se tulisi 3 kiintoa. Se jäisi joku viides kuorma sitten pois. Niin, kyllä. Kyllä. Sen kestäisi tehdä kyllä. Eihän se kuva on urat sitten semmoiset. Niin, sitten tämä tehdään niin kuin se vähän uratekniikalla. Niin, kun se vähän on leveämpi se semmoinen heinähäkki kuin sitten se on tehtävä niin kuin haamutekniikalla. Metriä välein se 3 metriä reikä tehtävä. Kun ei sekään vielä ole leviä. Kenenkä tekemä se on tuo koura tuossa? Se on koneosapalvelu, Vahvo se. Joo. Vimekkiä ei ihan joka paikassa, niin onko sulla minkäänlaista käsitystä, paljonko näitä on Suomessa? Tämä on ainut Suomessa. Aa. Sitten on pari 3 kappaletta, niitä pienempiä, 606. Joo. Kaksi taitaa, tai mun tiedossa on 2 niitä. Joo. Ja yksi moto tällä tietoa mulla on jo muuta tiedossa, että vanhempi 404. Joo. Onko tästä isompia olemassa? Joo, nythän tuli se 870. 8 pyöräinen. Niin. Se on tästä niinkö, se painaa sen liki 7 tonnia, jotta 7 tonnia. Se ottaa niinku oman painonsa verran kuori. 8 pyöräinen oli se esittelykone. Joo. Se ottaa semmonen jo. Siihen mahtuu semmonen 7,5-8 kiintua rankaa. Kuitu. Joo. Se on ihan jo. Ja tulee varmasti olemaan hitti tuote kyllä se. Sitä on myyty pirun paljon teidän euroa. Minkä takia sinä päädyit Vimekkiin? Ei oikein niin. Kaikkia kävin läpi ja tämä sattui tulee sopivasti Hollilassa. Joo. Monta vuotta suunnitellut tätä jo aikaisemmin, että pitäisi tämmöinen laittaa. Saapko kysyä, missä hintaluokissa pyörii tämmöinen aparaatti? Sitä joku kohta kysyy kuitenkin. Nyt näkyy olevan tämmöinen uusi nelosarjalainen. Se on siinä 140 000 nurkilla. Joo. Mutta siellä on tehokkaammat sitten isommat pumput. Ja joo. Se on paljon vielä muuttunut tästä. Kyllä siihen jonkun motin saa pikelekkoja. Saa, joo. Mutta kyllä tällä tekeekin. Niin, tämä on tarkoitettu ihan työkaluksi, eikä mikään harrastelija. Niin, kyllä mä tällä niin. Olen ajanut päivässä semmoista 80-100 kiintoa. Joo.
300 metriä matkalta niin kuin, semmoinen niin kuin reilu päivä, niin 10-12 tuntia. Kyllä tälläkin niin saa aikaiseksi. Niin. Kulut on pienet. 4-4,5 litraa tunnissa polttoon. Se ei kyllä, jos yhtään noita lukuja tiedä, niin tuota semmoisen äkkinäisen niin kuin isommalla koneella ajavan voittaa kyllä. Että. Niin, ei se nyt. Jos ne ottelee tuoltakin matkalta, tuolla on 4,5 metriä tuonne matkaan, niin tuolta tuosi 5 kuormaa tänne launiin 2 tuntiin. Joo. Onko se niin, tämä kuinka nopea kulukone? Minä katsoin tuossa, se, mitä tässä tiellä ajelit, niin sehän liikahtaa se, aika äkäs. Kyllä se kulukee, kun lyö tuolta loikkarit päälle, niin 20-30 tässä tiellä. Aa, alkaa joo. Kettingit hölökkää. Mä en sitä mä tässä pysty ajamaan, ei pysy tekaarit suussa. Joo, ei, että kyllä se niinku järki kumminkin pitää olla. Kyllä se ihan tuota. Kyllä tällä tosiaan niinku lähtee isomman koneen kirjalle. Joo. Valoja näyttäisi olevan ihan riittävästi, ettei tarvitse arpomalla. Joo, kyllä sinun, näillä on pärjää. Joo. Tuota, minkälainen tässä on, onko ne, jos jotakin särkyy, niin osaat sitten Ruotsissa vai onko tässä joku maahantuoja olemassa? Joo, ei tästä ole, kun alta tunnin ajomatka, niin löytyy varaus. Aa. Power Foresti tuossa lauka Vaajakoskella. No niin. Ei ole, kun nyt jos soittaa, niin huomenna on osa. Okei. Okay. Joo. Ei ole kyllä tarvinnutkaan. Ainut, minkä mä oon vaihtanut tänne, tämä runkoilukoventtiili, koska se oli Ruotsissa seisonut kauan aikaa ja täällä oli bioöljyt sisällä. Niin. Niin se oli niin saatana jumisa tämä, että ei muuta kuin ruuipenkki ja sehän ei sitten kerronut toimia. Se on sen tilasi sitten uudenkin saman tien. Joo. Onko se automaattinen tuo runkolukko? On. Joo. Niin se temppuili. Joo. Eli pyssäyttää, niin se napsauttaa. Joo. Joo. Sitä voi tuota keikuttaa mielinmäärin, siellä on napit, niin pystyy monivuollisesti vielä hojaamaan, jos haluaa kallistella. Aa, okei. Okay. Sittenhän tähän on ne biopankat, tähän on toisena vielä, mikä on siitä pankat, saa levittää, puristaa. Mä en ole niitä käyttämään. Joo. Purkasin kaikki letkut sieltä ylimääräisen pois. Siellä on jotkut paineakut tuossa, mitä joo, niin on. On nostolle ja käännölle. Joo. Tuota, mitä ne tekee? Eli ne vaimentaa. Vaimentaa, niin. Joo. Siellä on motoletkutuksia mulla vielä paikalla. Olisi voinut purkaa nuo pois. Ja tällä ruottalaisten ylimääräisiä systeemeitä vielä, kun niillä oli tässä päällä semmoinen Kesslaan sukeharvesteri. Mm. Prosessori. Sitten oli se kaatokoura. Se hyperon sahakoura. Millä ne kaatoja sitten syötti sille. Täällä on vielä niiden systeemiä purkamatta pois. Joo. Sulla on hieno mekaaniset työkalut täällä mukana. Joo, pitää olla kaikki. Kaikki pitää olla. Kaiken varalta niin vanhalla vielä tissi, jos sattuu tarvitsemaan. Ja tämmönen pikkuinen palokuvenke. Joo. Joo. No niin, mutta tämmönen on vimekki. Ja tuota, Sapko, pistää sinun yhteystietoja tuohon, jos joku haluaa niin kuin kysellä käyttäjäkokemuksia. Saapi laittaa, joo. Minä porukkaa katsomassa aika rajusti viimeisen viikkojen aikana. Niin, on herännyt. Joo. Minä laitan tuohon videon alle yhteystiedot, niin. Ketä kiinnostaa. Mutta tuota, tämmöisiä täältä Ruuhka-Suomen keskeltä, jos näin voi sanoa. Se on moro.